se alkas olla se aika vuodesta, kun vesille lää. Jätkät kävikin äsken vähän jo uistelemassa. Kaverin kanssa pari venettä puolista. Se on toinen tämmönen kalavene ja sitten toinen on tuonne vanha jenkkivene. Siinä on 5.7 tuo Mercruiserin kone. Tässä semmonen 260 heppaa taitaa olla tuossa jenkkiveneessä. 270. Sieltä tuli korjaus. Joo, katsotaan. Kaveri on tehnyt tuohon vetolla, että se pienet huolot, että kaataan monta kilometriä päästä. Ei mitään, lähdetään kahtelemaan. Tämä on saatana vielä rullaa. Joo, Joni ja Hämppi oli viime syksynä, kun te ostitte tuo pien paketti siinä. Joo, kaataan mitä tänne on viritelty. Sähkötakilla ja on tota... Siellä sitten tuolle voi katsoa näitä kanavia, katsottiin jo viime viikon loppuna. Mennään tänne katto TV täällä. Saadaan sitten HDMI. Joo, siellähän ne taas voimaan videot pyörii silloin viime reissä. Kyllä, pitää se joka jakso katsoa. Kyllä, kyllä. Joo, tässä on viimeisen päälle uisteluvehke. Taitaa joku kaiku olla tuossa takana. Siellä on sellainen valla. Ei tarvitse päätä kääntää. Kyllä. Liikaa urheilu. Ei muuta kuin kireitä siimoja. Perkele, kun rupes tuulemaan äkkiseltään kovasti. Tässä on kuulle hengelle on niinku istumapaikat, että sitten tuolla keulassa on joku nukkumatila, mutta ei ole tullut kyllä siellä paljon öitä vielä. Mut joo, kuullakin hengellä ja varmaan enemmälläkin, niin nousee kyllä pintaan ihan loistavasti. Vaihdettiin nyt vielä isompi ropeili tuohon, että edellisellä vähän kierti liikaa, niin tuota kahotaanhan. Saataisiko vähän vauhtia lisää ja kierroksia vähemmälle tuolla uudella potkirjalla. Kyllä on vähän hiusaroja alkanut kaartaa, vaikka mä oon tavallaan myyvänä ohjelma. Ropeilla, että paljon mä näen tota paljon ottaa vaan. Joka on kiitorataa auki. No niin, sit antaa noin. Potkuripaikka.
Ei pettä. No pakko antaa. Ensimmäinen reissu kaupunki. Käy vähän torikahviossa ottaa. Lörtsyy syömässä. Kahta. Itse ei kyllä lörtsyy kärsi, mutta kahvila kävästi tuolla torikahvilassa. No mikä sinä maksaa nyt, kun tuotte saa kiinni sitä? Kavereilla on vähän lyhkäiset karvot. Onko nää tuttujakin näköjään vesi? Tää saatana täällä on jotakin jenkkivenkänä leijumassa. Voimaa! Vaan ensimmäiset trillailut. Mikaalle kanaa pihviä ja mutsille vähän makkoja. No niin, ei tullu tuttua. Joo, pihvit onnistui ihan jees. Parsasta tuli pikkusen well done. Katsotaan, pystyykö noita syömään. Joo, taloyhtiön talakot käynnissä. Kaavettiin tuommoiset rytöpuskat poikki. Vähän tuijia tilaa. Täällä on nuorimmanen piitulaisen velos kaivaa kuin viimeistä päin. Pari jäljellä. Kerrankin on koko taloyhtiö samaa paikalla. Hieno homma, hieno homma. Siellä meidän ahkerat pojat kajovat siellä ja tekevät piha-aitaa. Kerrankin teidän on työjohtohommissa. Yleensä mennyt vähän toisinpäin. Tääkin sujuisi ihan hyvin, jos tämmöstä voisi tehdä omalla pihallakin. Kyllä. Joo, en näe yksi jäljellä, sitten on valmis. Sitten vaan odotellaan, että kasvaa hieno aita. Jo 7 vuotta tässä asunut. Taitaa olla ensimmäinen kerta, kun on koko taloyhtiö tässä paikalla samaan aikaan talkoissa. Hieno homma. Tää on hyvä, että saatiin sutkin nakiteltua nyt tähän. Aina talvellakin sattui kaikki lumisimmat päivät, kun olin työreissua. Niin ei onneksi auttu, niin ei tarvinnut tulla aina metrin kinoksia kahtelle, kun tullut vappumaan. On ollut kyllä naapureista iso apu. Sitten iskin ruokatauko päälle siirrettiin. Työjohtohomma. Painaa, painaa. Jaksaa, jaksaa. Joo, aikaisemmin oli ne kunnon rytöpuskat tossa. Ja nyt istuteltiin tommoset tuijat tuohon pihojen väliin. Tuli kyllä pirusistin näköistä. On mä vähän matala vielä, mutta siitä ne rupee kasvamaan. Vielä puuttuu kuorikatteet siitä, mutta niin tänään tuloo kuorma, niin levitellään vielä ne siihen. Sitten alkaa olla pihat kondiksi, ei tarvii loppukesänä muuta kuin nurmikkoa ajaa. Joo, eilen oli jalkareeni tossa ja sit sen päälle tossa illalla niin hierottiin nuo reijät, niin pullahti esille aika hyvin, että reisistä pitäisi tulla ihan hyvän mallista. Meillä kun saisi pikkusen pihviä, niin ainut vaan, että just olin pyytänyt tuossa tuo Jutijari ja emäntänsä kahville, niin ihmettelin, miten sitä meidän luottohiero ja Tomi oikein soittelu, niin minä muistin, että minä olin lauantaille varannut se hierona, niin se olikin torstai. No ei siinä mitään, jätin Jari ja se emäntä tuohon terassille juomaan keskenään kahvia ja lähdin itse tuonne hierontaan. En tiedä, vielä on 3 kuukautta kisoihin ja rupeen muistin pätkimään, niin tämä nyt vaikuttaa jo vähän huolestuttavalle, että
Yleensä muistaa kyllä kaikki ja mitään unohdu, mutta katsotaan nyt, jos tämä nyt oli tämmöinen pikku poikkeus, mutta en kyllä salli tämmöisiä unohduksia enää jatkossa itselle. Ei mitään, pihalla sattaa vettä. Just tuossa heräsin, niin ei se auta kuin kimpsut ja kampsut päälle ja lähtee pieni aamu aerobinen tekemään, niin tirisee se läski pois. Joo, aamuarvoiset paketissa 10 minuuttia kävelyä ja sit katoinkin ollut nuo kuorikkeet tullut noihin piha-aitoihin. Mä tiin nyt samalla löylyllä koko pihan nuo 4 riviä ja viime viikolla pääs luistelemaan tuosta, kun ne repii nuo entiset puskat pois, kun olin töissä. Nyt alkaa olla pihat tikissä. Nyt voi loppukesään keskittyä bodybuildingiin ja veneily. Ei mitään, vähän venähti, kello alkaa olla 1:30, pitää ruveta tuota aamupalaa syöntiä. Oton pitäisi tulla kohta käymään kahvilla, niin sillä on jotain älyttömiä kysymyksiä tiiossa. Niin katsotaan, mitä se on keksinyt. Joo. Otettiin tuossa yksi otos jo 5 minuuttia kuvattiin, kun on mikrofoni päälle, niin nyt on mikrofoni. Joo, long time nousi, pari kuukautta ollut muuta kiireitä, niin ei ole ennätis kameraa käytetty. Joo, eiköhän se siitä lähde. Niin 111.2 aamupalaan kerkesi syö, mutta aamulla se on nyt näyttänyt semmoinen 110.3 parin aamuna, että se on nyt viikossa varmaan sen kilon verran tullut alas. Nyt on niinku 7. diettiviikko ja no ei se ole kuin se pari kiloa tullut alas, mutta huomaa kyllä, että on lähtenyt niinku keskivartalostakin tiivistymään aika paljonkin tuota kondissa. Että jos miettii, että 14 viikkoa kisoihin vielä, niin ei ainakaan yli kiloa viikkoon pitäisi missään vaiheessa vuotossa painata sitten, niin minusta tuntuu, että rupeaa jo lihoja sulaamaan, että ihan ollaan niin kuin aikataulussa menossa, että hyvältä näyttää. Ja 7 viikkoa alla, joko se tuntuu pahalta, onko nälääkin? No just käytiin eilen tuossa Toninkaan reenalle, että milloin se oikein tulee nälääkä, että en minä sitä tietestä ole mihinkään sanoa, että kunto paranee, mutta nälääkä ei ole kyllä yhtään. On se helppoa. On se ainakin toistaiseksi naurattu. Katsotaan heinäkuussa sitten. Yhden aterian päivässä on vielä ottanut semmoisen juotavaa, että hiutaleita ja proteiinijauhot, semmoinen niinku, mikä nyt ei kovin paljon täytä, mutta se on niinku helppo juo, että sen kun vaihtaa sit kiinteäksi ruoaksi jossain vaiheessa, niin varmaan sitten pitää sitä nälääkää paremmin, mutta toistaiseksi ei ole kyllä vielä nälääkä tullut. Että jonkun verran välillä tekee herkkuja vielä, mutta siihen kun on asennoutunut, että niitä nyt ei sitten tässä muutaman kuukauteen syö. Niin ja ei ole lipsuttu vielä. Ei ole vielä lipsuttu, mitään ainakaan myönnetty. Ei ainakaan kameralle ei kannata myöntää. Kyllä, kyllä. Niin kahatteena on pihalla on vähän uutta aitaa. Joo, talakotte. Tällä viikolla vähän viriteltiin noita uusia. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Mites niin reenit on lähtenyt rullaan? Se oli pari kuukautta sitten, kun minä olen viimeisen kameran takana ollut tuntimiehet on nyt kuvannut, niin on voiko sanoa läpsyttelyä, mutta sanotaan, että ei nyt ainakaan ihan älytöntä menoa. Joko siihen on pikkuhiljaa tullut muutos? No joo, että siinä nyt on se, no silloin se korona, niin 3 viikkoa kestää reenitaukoa, sen jälkeen oliko 4 viikkoa, tehtiin ihan suoria sarjoja ja mutta nyt on joku 3 viikkoa tehty noita SST-tekniikoita, mitä tuo Toni omaa valmentaja, se Patrick Tuorikin suosi. Että no edelliseltä sitä jalkareenivideolta vähän näkki, että minkälaisia on ne SST-tekniikat, että vain STT kuitenkin, mitä nyt onkaan. Siinä on jonkun verran semmoista pitkäkestoista rasitusta annetaan niin kuin lihaksille, että paljon sarjoja lyhyillä palautuksilla ja semmoista, niin kyllä se äkkiseltään vähän semmoinen sokeraa, mutta minulla nyt joskus aikaisemmin oli jo niitä tekniikoita, niin osaisi vähän varautua, niin ei siinä sen kummempia. Reenit on kyllä luistanut hyvin ja roppa pysynyt ehjinä. Ei mitään heikko. Se on hyvä. Tuolla on kaunis sateinen keli, mennäkö terassiin juoma snadit porkat? Joo. Tässähän me suunniteltiin alkuviikosta, että niin mikä päivä kuvataan, että kuvataan tuossa pihalla, niin
mietitään katsoa, että perjantaina sattaa vettä, niin kameramies olisi tämmöltä, että kyllä se on kesäkeli silloin perjantaina. Ei ainakaan vettä saa, ei ole kyllä ihan kesäkeliikä, mutta meillä on kahvit tuossa hörpätön. Otetaan kahvit. Mutta niin, jos mitään kyselee yksittäisiä kysymyksiä sitten laita poikki, niin se on helpompi editoissa nämä vituiksi. Kyllähän me ollaan nämä ykkösellä vettä purkkiin koko. Yllisimme vettä, ei me tarvita editoja, se on 50 minuuttia suoraan aiku pihalle. Kyllä. Kyllä, kyllä. Tuota niin, niin onko ruvennut väsyä painaa yhtä, kun on hiilareita ruvettu puottelemaan? Vai miten ei, itse töissä? Se menee, niin periaatteessa tässä alussa pitäisi mennä ja mennekin vähän toisipäin, että kun vähennettä sitä hiilarin määrää nytkin on vähennetty silleen 2/3, mitä se oli kovimmilla, niin ei tarvi niin paljon sen kropaan tehdä töitä siihen ruoansulatukseen, niin se periaatteessa niinku, se on vähän niinku virkeämpi olo, mutta on minä tässä vappailla silti se vähintään 10 tuntia per yö nukkunut, että töissä kerkee se 7-8 tuntia nukkua. Mutta semmoinen virkeä olo, mutta semmoisen vinkin sain tuosta valmentajalta, että itse tuo Toni oli ensimmäisen kisadeetin, niin se alku etenkin niin oli niin perkeleesti sitä virtaa, niin sitä on haalittu kaiken maailman hommia ja painettu joka suunnassa, tehty kaiken näköistä, niin se sitten loppuu kohta vähän niin kuin kostautuu. Pitää nyt tässä vaikka tuntua tuossa virtaa, niin vähän säästellä niitä voimia sitten sinne. Niitä juuta levätä. Niin. Tuohan tässä nyt ollut näitä pihahommia sun muuta, mutta niin ne nyt menee ihan hyvänä tommosena aerobisena. Että kommet pihat tuloa. Lintuja ei ole nyt tällä hetkellä. Ei ole lintuja kesäisin, niin en tiedä miten niitä saa kesällä tähän houkuttaa. Talvella ne tuloa eväksi ja syömään. Joo, minäkin laitan tuonne halopaasti mökille terveisiä vaan sinne suurille paneiden välille ja Terolle ja Samille. Niiden mökille laitoin linnunruokaa. Ajattelin ottaa niinku mallia ja laittaa sinne linnunruokaa pari viikkoa sitten. Sitten, että ei niitä kesällähän niitä ei tarvi ruokkia. Että nehän suuakin lentää me tässä, niin hyönteisiä tänne. Niin. Mutta ootelko, että ensi talvea? Niin. Tämä on harrastus. Onhan täällä tuossa talvipakkas aamuna kivaa kahdella. Kyllähän täällä nytkin visertää nuo linnut kovasti, mutta missä li ovat? Etkö se ilmakolla ammune tuohon sitten aina? Niin, tipuu paistethan me ollaan aina aamupalaksi, eikä hän ole niitä kuvata tai ei ole, mutta naapurit kyselee, mitä helvetti se kännipäässä haulikolla ampuu aina talvi aamussa tuossa, mutta ruokaa on me täästettävä. Kyllä. Huomenahan me ollaan menossa reenaamaan. Mitäs meillä on huomenna, tai siis siulla ohjelmassa? Huomenna olisi takareidet, että nyt on reenattu etu- ja takareidet eriksi. Takareisireeni ei ole taittu kuvata, mutta se on jotenkin. Siinä ei suoraan sanottu omasta mielestä mitään kuvaamista, mutta yritetään huomenna vähän niinku. Jos siellä joku innokas miettii, miten takareeniä reenattaisi, niin ottaa siitä kopia. Jos saataisiin sinne, onko se itse coachi tulossa huomenna vai onko ollut puhetta? No huomenna pitäisi tulla puolilta päivin Muttosen Mikko ja Sairasen Tomi ja en tiedä tuosta Tonista, onko sillä reeni vai huili, en ole kysynyt, mutta niin huomenna pitäisi olla hyvä porukka kasassa. Katsotaan, paljon on tullut toiveita, että tuo Muttosen Mikko saataisiin videolle, että katsotaan, jos sitä huomenna saisi jo yllytettyä. Olen minä parina kertana yllyttänyt, mutta ei ole kulma ikinä vielä niin kuin tarpeeksi kuvassa kunnossa. Mies se aina sanoo, ei ole mies on kunnossa. Voittanut varmaan 10 Suomen mestaruutta voimannostossa ja liha on niin perkeleesti, mutta ei ole vielä vaan kunnossa. Mutta yritetään huomenna houkutella Mikko video. Joo, pitää yrittää lahjoa jollain rahaa säkin. Tai ehkä parempi, että ei edes kysellä mitään, niin että ruvetaan vaan kuvaamaan. Sillähän me tyttöjäkin kuvailen tällä kameralla, emme mitään kysele. Makkarissa mulla on vähän Axel Smith-tyyppiset ratkaisut. Joo. Anteeksi on helpompi saa jälkeenpäin, kun lupaa kysyä. Niin kauas sulla on vielä töitä ennen kesälomaa? Kuusi reissua taitaa olla vielä. Joo, kuusi reissua. Heinäkuun viimeinen viikko on töitä ja sitten 3 viikkoa ennen kisoja jää sitten kesälomille. Siinä kerkee vähän sitten huilalle. En tiedä, onko sitä sitten jonkunnäköistä. Taitaa olla ainakin pari viikkoa ne SM, onko se Manse Muskleshowja. En tiedä sitten, onko jotain muita tuommoisia harjoituskisoja, niin ehkä semmoisen käy siinä. Mut 3 viikkoinen kisoja jään töistä pois, että se on pomon kanssa sovittu. Kyllä, kyllä. Sehän voisi olla ihan fiksu käydä tuommoinen niin sanottu harjoituskisa ennen SM. Sinne laittaa vaan pari kuntoa ja
muutenkin lavaa esiintyminen kuntoon. Niin, on se vähän semmoinen uusi tilanne, kun ei ikinä kisannut tuossa, niin ehkä se on hyvä käydä jossain vähän ottaa tuntumaan, että ei tarvitse suoraan sinne SM-lauteille sitten lähteä, vaikka kilpailutilanne on aina kilpailutilanne, mutta melko itse varmat fiilikset on kyllä tässä vaiheessa ainakin, että just sain viime vappailla tuon vapaarin rungolle ja että sitä nyt ollaan Tonin kanssa ruvettu vähän muokkailemaan, että saadaan se viimeisen päälle tehtyä, niin kaikki systeemit on ihan aikataulussa hyvin eteen. Että. Milloin me saadaan poseerauksia kameralle? Vai... No katsotaan, pitäisi ihan ekana ajaa tää turkki pois, että sen verran kertynyt. Mut eiköhän tässä kuukauden sisällä niin saada kuvailtu niitä poseeraushommiakin. Että. No sitten kun on kesäloma lusittu, niin pikkuli nyt kertoo, että enää ei laiteta huomiovereja päälle, vaan lähdetään johonkin muualle. Mutta mihin? Joo, itse viime videolla näkyykin, vaikka se toissa videolla käytiin katsoa kaveri näytteli siellä teatteriesityksessä tuolla Joensuussa. Se oli siellä näyttelijäkurssilla, niin itse hain sinne Riveria oppilaitokseen sinne näyttelijäkurssille ja viime viikolla oli semmoinen videohaastattelu ja sitten tuli sieltä sähköposti, että on valittu siihen kurssille, että lähdetään harjoittelemaan 10 kuukaudeksi tuommoista näyttelemistä nyt sitten SM-kisan jälkeen. Eli siis näyttelijäkoulu, näyttelijäkurssille. Kyllä. Itse alakas jo kisaa viikolla se koulu, mutta mie sanoin, että voi olla parempi, että minä ensin kisaa viikolla tuu sinne. Katsotaan mikä viilis. Ehkä voisi olla maanantai tiistai pyörähtää, mutta en tiedä. Veikkaisin ainakin, että se rupeaa se paneeli olemaan sen verran jumissa siinä kisaa viikolla, että parempi keskittyä siihen kisaan. Mutta sitten aika näyttää. Kisan jälkeen sitten 10 kuukaudeksi Joensuuhun muutto, tai ei nyt silleen muutto, mutta siellä arkipäivät tulee siellä vietetty ja viikonloput sitten vaan Savonlinnassa. Vähän uutta juttua, lähdetään sinne itsensä haastaa, että en ole ikinä oikein semmoista esiintymistä tai etenkä ihmisten edessä puhumisesta tykännyt, että se saa suorastaan ahistumaan, niin lähdetään nyt sinne haastamaan itsensä, että siellä on melkein pakko saada se apina pois selästä, jos siellä mennessä niin kuin sillä kurssilla pärjätä. Tuo on kyllä hieno juttu, miehen pitkään tuntelina, niin melko viimeisiä koulupaikkoja olisi nuo ollut, mihin olisi, jos olisi niin kuin veikannut. Mutta tuo hattu päässä, tuo on hieno juttu, kova juttu. Varsinkin sinne lähtee itsensä haastaa, että monesti ihminen on siellä mukavuusalueen sisällä ja ei millään lähde sinne ulkopuolelle. Niin tuo on kyllä sitä ulkopuolelle menemistä viimeisen päälle. Eikö ole? Joo, minä miettinyt tämän päässä, niin sen, kun se koulu alkaa, että niin se ei tule olemaan helppoa ja se on nimittäin erittäin kaukana sitä mukavuusalueesta, mutta katsotaan, että siellä on tuo Hyyti ja se Janne, esimerkiksi yksi opettaja on teatterikorkeakoulun käynyt ja näytellyt paljon suomalaisissa sarjoissa ja teattereista erittäin päteviä opettajia, että sille on kova luotto siihen opetukseen, että innolla kyllä odotan, että alkaa tämä kurssi. Tuo on hieno juttu, saadaan salkkareihinkin vihdoin sitten komeita ja lihaksikkaita miehiä. No, katsotaan mihin produktioista päästään vai päästäänkö mihin. Englanti, kunto ja Hollywood. Onhan tämä Jasper Pääkkinen ja Petteri Frantse ollut tuolla ainakin Vikings-sarjassa ja niin edespäin. Nyt opetellaan englantia, niin sitä ollaan kohta Hollywoodissa ja miehen lähden mukaan, kameramiehistä. Kyllä, joo. Vähintään arskan jalan jälkeen. No niin. I'll be back. Nyt kun on pikkusen sitä ruokapuolesta hiilaria puotettu ja muutenkin vähän proteiinia alaspäin, niin onko näkynyt reeniraavoissa vielä? Onko tippunut reeniraavat yhtä vai? Sehän pitäisi mahdollisimman pitkään saada nousujohteisesti myös dietillä, mutta niin. Jossain vaiheessa se varmaan väkisin, niin vähän. No, itse proteiinia ei ole puotettu yhtä, se on 50 grammaa per ateria, samaa mitä se on ollut niin kovimmilla, että en tiedä välttämättä. Voista, että se vähän puotetaan sitä jossain vaiheessa, mutta niin ei ainakaan paljon. Että nyt hiilaria puolellaan se, niin, hiilareista ja rasvoista, että vasta itse kahoin just jonkun Dorian Yatesin pätkä, niin sanoi, että ensimmäinen asia, minkä hän laittaisi ihmisten dieteissä kuntoon, on se, että sitä proteiinia on riittävästi, että jotkut varmaan sitä rupeaa siitäkin karsimaan, mutta meillä on nyt ollut se 50 grammaa per ateria, ja saa nähdä, puotetaanko sitä ollenkaan, mutta
En tiedä, minä olen vaan tehnyt mitään lukkensa lappuissa. Se on kuin armeijassa. Mut sehän kysyt sitten... Minä kysyin sitä reenirautaa, että onko niin. Ne... Onko ne vaan vieläkö mennään ylöspäin koko ajan? Mennään me. Kyllä me niinku tuota niin... Pikku, tässä on sitä pientä nousujohtista, ei tietenkään ihan niin rajua kuin on niinku ihan tota... älyttömät hiilarit koneessa, mutta tuota, niin, kyllä on jatkuvasti saatu, tuota, niin, yleensä on nytkin menty se 4 viikkoa samoilla liikkeillä, niin kyllä on niin kuin joka viikko saanut toista jotain rautaa laitettua lisää. Ja koko aika tuntuu, että paineistuu ne lihakset, vaikka nyt ei olekaan sitä hiilari, niin koko aika mennään niin kuin joka osa-alueella niin kuin eteenpäin. Että. Sehän kuulostaa helvetin hyvältä. No tämä diettihän minulta kiinnostaa. No itse minkä näköisellä dietillä koskaan aloin, enkä tule koskaan olemaankaan, niin tuota, onks ensikertalaiselle jotakin, mitä pitää ottaa enemmän huomiota, tehdäänkö eri tavalla jotakin versus esimerkiksi coachista on jo vetänyt jo miten monta diettiä, niin onks ne ekalle kerralle dietille jotakin erilaisuuksia verrattuna sitten? No miekään no ikinä, tai yksi semmonen koedietti tehtiin 2019 lopussa, se kesti 10 viikkoa, niin tuota... Siinä itse mentiin koko ajan niin tasaisilla hiilareilla, oliko 80 grammaa per ateria, sitten puotettiin jossain välin 60 grammaa per ateria. Mutta nyt on menty sille, että 3 niitä matalempia, 45 grammaa, sitten joka 4. päivä 90 grammaa. Että semmoinen ero ainakin nyt, mutta en tiedä kyllä, tuota, pitääkö siinä ekaa kerralla. Ehkä mikä voisi tulla ekana mieleen, niin kuin ensimmäistä diettiä, etenkin jos jotain kisadiettiä lähdet vetämään, niin varaat... Niin kuin riittävästi aikaa siihen, että et niinku luule itsestäsi liikoja, että vaikka silloin nyt saattaisi paistaa ne palikat ja tuntuu, että siellä, eihän tästä ole kuin muutama hassu viikko kisakondikseen, mutta siitäpä voi äkkiä ollakin sitten 8-10 viikkoa siihen kisakondikseen, että minullakin nyt varattiin tässä, no minulla nyt ei palikat paistanut, niin minulla varattiin, mitä tässä on, nyt on 7. viikko. No yli 20 viikkoa, varmaan 22 viikkoa ainakin varattiin siihen kisadiettiin. Että. Mut semmonen oli vähän idea, että yritetään niin kuin muutama viikko ennen kisoja olla kondiksessa, että sit saadaan vähän freesailtusta siinä, että ei tarvi sitten jännittää ja ehkä ruveta sitä viime metreillä vinguttamaan sitä kuntoa, että siinä jos joutuu minun mielestä niin kuin viime metreillä jotta älyttömän radikaaleja juttuja tekemään, niin se ei ole kyllä ikinä hyväksi. Että mieluummin on vähän ajoissa kunnossa ja sitten tota, niin pystyy pikkusen niin hölläämään ja palautumaan siihen kilpailuun. Niin, ottamaan jopa vaikka vähän pullaa ja karkkia, jos näyttää siltä, että niin, on liian hyvässä kunnossa. Niin, ehkä jopa pikku kännit raapasemassa tuossa, niin semmoinen rennolla viiliksillä niin, pääsee. Tuota. Niin. Siis sanoit tuossa, että ruppasi vapaari ohjelma olemaan muut pikkuhiljaa runkolla jäässä. Oot siinä biisi jo valinnut. Vai onko se salaisuus? Biisi on valittu ja se on salaisuus. No niin, no se selvii elokuun 23. vai ensimmäinen? Joo, voidaan katsella, jos ottaa sitä vapaarenneistä kuvailisi ottaa videota, mutta biisi ei kyllä paljasteta vasta kuin lavalla sitten. Se pitää jokaisen tulla paikan päälle sitten kaahtaa. Niin, elokuun 21. No. päivä Helsingin kulttuuritalolla Suomen Kehorakennusliiton SM-kisaat. Sinne vaan kaikki kattomat. Liput taitaa olla jo myynnissä. Ja viime vuonna ainakin noiden rajoitusten takia niin pelkästään puolet, eli oliko se joku 500 katsoja tämän lippuun myytti, niin oli loppuun myyty. Että olkaa ajoissa. Olkaa ajoissa, ostakaa liput ajoissa, jos me ei sitten tulla katsomaan. On ne uudelle paijalle, Mika. Ei ole uusi, mutta en ole pitänyt päällä. Eli tänään on takareen tuvassa, mitä tehdään? Tänään on takareissa. Täällä on... GHR olisi sitten on 3 erilaista koukistusliikettä ja tuota, yksi suorjelonveto ja sitten vähän pohketa vielä loppuun. No niin. Katsotaan vähän tuossa tuon Muttosen kappua, että saataisiin kuvata senkin reen. Se kerkesi tuossa, ennen kuin tultiin, niin ottaa kyyky alta pois, mutta kuvataan vaikka väkisin noisen lopun. Ihan salakuvata. Salakuvata. Kahta tiepoa.
niin, nyt tullaan. Mennä vaan. Siinä. Jää ylös. Mennä vaan. Nyt ennä. Terve Mikko. Paljon toivottu vieras voima on videokanavalla. Onko heti aika itellä Jeesusta? Aikahan on sitten metin hallukku. No. Anna sitä sen pari minuuttia vopis. No helvetin hyvä, helvetin hyvä. Sä oot vaihtanut lajia voimanostosta keharakennukseen, pitääkö paikasta? No, periaatteessa joo. Siis reeni on ollut aina niinku podausreeniä, mutta... Podausreeniä. Mutta tuota, kisoissa ei ole tullut hirveästi käyty muun suunnassa. Onko suunnitelmissa osallistu kisoihin? Nyt se pitäisi syksyllä ehkä käy, vaikka halutaan mitä tästä tullut. Siellä onhan Järeitöllä ja Suomen mestaruuksien muuta mitalleja voimanossa. Mä en nyt Järeitöllä ja no, muutama. On niitä muutama. Miten se on reeni muutos maistunut? Ihan hyvälle. Kyllä se tekee hyvää välillä huilata noista saatanan kovia on ne reenit sitten, kun ikään kuin kolmesti viikkoon. Niin kyllä. Mistä pitää ottaa sitä kaikki irti. Niin on se robaale ja henkisesti niin saatanan kova. Ihan kyllä mukava välillä. Tietysti onhan nääkin kovia, mutta nää on ihan eri tavalla, kuin enää niin koko robbaa rasita sinne. Niin kyllä. Sen kun tekee sen kovaa, oikeasti kovaa reenin, niin sitä ei huvita tulla kyllä pitkään aikaa salille, vaikka olisi seuraavana päivänä niin reeni. Se tuntuu, kyllä. Että kuoloo yli. Salilta lähtee. Se on niin koko roppaa kun rasittaa, niin se on, tuntuu jo sitten, että keuhkotkin loppuu ja kaikki. Näin se on. Eli syksyllä pitäisi kisoillaan. Onko sinä paikka jo? Sinänsä pitäisi sinne Fitness Expon sinne. Kahotaan nyt, se on CBB tai sitten Classic Fysiikki. Joo. Kahotaan jatketa sitä mitään jäljelle, että kannattaako mennä mihinkin. No, kyllä kai sitten jotakin. Paljon sulla on paino tällä hetkellä? Tänä aamuna oli itse asiassa alimpaa, niin se on 90,5. Joo. Mitä sinä mahdollisesti olisi silloin sitten lavalla paino, vai onko sillä mitään merkitystä? No sitähän ei tiedä, mitä se vielä siellä on, mutta tuota, riippuen kumpaan sarjaan menneen, niin nehän on määrätty niin kuin pittuun niin, mukaisen paino. Klassikkysiikissä se taitaa olla mulla maksimipaino 8,3 ja CBB on sen 4 kiloa vähemmän. Joo. Jos mennään alle 80 sitten. Mutta eiköhän tuo, kyllähän tuo taitaa olla sitä mieltä ainakin tuo valmentaja, että niin. Kyllähän sinne helposti piästää, että ei siinä mitään. En tiedä, kahotaan. Aika näyttö. Tonihan se tosiaan tekee nuo. Joo. Meikäläisille on ravintohommat ja ihe yrittää räpiäkö enää reenit jollain. Niin, niin. Se on hyvä. Nyt me otetaan nimittäin sarja. Hyvä. Mikä ei me ihan paskin jauhamiseksi. Sinä vaan! Aina vaan loppuasti! Aina vaan
Siinä on brutaalin näköinen sarja, että parilla pudotuksella ja sitten tuonne restpaasu tuohon perään vielä. Näytti mukavalta. Säänsähän Mikolta mikään viisi. Ei kehtä nyt mennä tökkimään. Antaa vähän aikaa huilata. Joo, tässä on ideana, että puristetaan just pitää, ettei päästetä alaselästä kääntymästä ja oteta siltä vauhti, että selkä suorana takareijana tehdään se työ. Nytkin ekana liikkeenä, niin saiko 19, että se on aika brutaali liike. Niin siihen ei linttejä tarvi ennen paljon sylliä ottaa. Siihen ei tarvi. Minun mielestä mä oon kattonut joskus jotkut no pikajuoksijat, niin niillä on saatanan kovat kyllä takareet, että ne saattaa tehdä, että lattialla silleen nilkat tuettuna, joku toinen vaikka painaa kiinni ja sitten niillä on vielä joku kympin limppu ja ne käpytyy livakatasosta. Rajuusti pitää olla kyllä takareissa silloin pitoja. Mut joo, pari sarjaa tätä nyt tähän alkuun ja sitten jatketaan, olkohan reisikoukistus istuen tasossa. No niin, siitä se lähti. Siitä se lähti. Tanni, kaita siellä suihkupyykkiä. Tosi nosti ja laat suihkupyykkiä sekin vähän raalata. Siinä vähän vehkeitten huolto. Ei jätetä lappua, että epäkunnossa tai pitäisi vähän siivota, vaan hoidetaan itse. Tästä joku pahoittaa mielessä kuitenkin, kun miettää lasketa liian alasta. No niin. Luistaa kun rasvat on vaan tuonne kiskoihin vielä paskaa jäänyt, niin pitää vähän puhista. Mut nyt sillä taas sen 40 vuotta ajelua on ihan täys. Hei, tarvitsi vielä pyykkiä tänne tämmöstä liinoa. Joo. Ettei mä kaikki pyykkiä. Hyvä perse. Kiitos. Niin ne tytöt kehuivat jo rippikoulussa, että hyvä on. Niin muuten oli, minä muistan. Koiranpentu, katse ja hyvä perse. Tuota, niin vielä kun saataisiin tuonne takareisiin jotain. Niin, no niitähän täällä nyt haetaan. No niin, sit töitä. Yeah.
se kolmonen ainakaan. No niin, come on! Yksi. Kaksi. Vielä yksi ainakin. Ota se yksi sieltä. Mitä ylös? Kyllä vaan. Nyt on alkulämmöt otettu ja sit ruvetaan työsarjoihin, niinkö? Jotakuinkin. On se kovaa touhu. Mikko tekee ton rässin tosi syvästä, että itekin on ruvennut tuota niin... Aiemmin tein melko lyhyellä liikkeelle, mutta itekin on niinku... ruvennut vaan rohkeasti laskemaan sitä olemassa, niin ei tarvii... painoilla paljon herkutella, mutta tuota, mä näen kyllä perille enemmän kuin hyvin. Niin näyttäis. Eikä... tää ei siitä. Niin aivan. Ei mulla kameraa edes päällä. Sitten lähtee Mika katsomaan, mitä pitikään tehdä. Eiköhän saa pihekkan mittas selvä. Katohan! Perkele! Nyt on semmonen... 4x vitonen lyhyillä palautuksilla. No niin. Antaa mennä. Onko minä ees? Kajeella on sipsit mukaan. Ota siellä. On kyllä yhden vuotta, kiitos. Ota. Tää on kyllä klassi. Toista tietillä tois vaan syödä. Perusmeininki. Eikö ei ne ollut sipsiä mitään? Ei maisika. Ei kuin maisika. Paskan makuusia ei tekisi kyllä mitään. Sekin olisi kyllä perheelle karkkia sipsiä kahden vieressä. Oi jumala, mitä se on vaatia. Laitetaan pari pakkoa tuohon viimeisen. Tää on yhden pakkoa tuoksi läpi. Se on tuolta, kun tehdään jalat loppuun asti. Hiivitään seiniä pitkin. Se on oikein. Kasarja tehtiin ja jatkuu leikki. Noniin, täysiä. Tää on irtos. Ei tästä. Thank you.
jutut, vai pistin jo pois? En pistin vielä pois, en. Moro! Aina päällä. Tää huutaa nimittäin ihan koko ajan. Me ollaan täällä jo kuule kameraryhmän kanssa kovin ooteltu, että millaisia tuot ottaa kyykkyä. Sillä on kuulemma kyykkyennätyspäivä tänne. Joo. Kokeillaan. Ei mitään, mie on valmiina. Kokeilla, mä oon teetä. Opetaan. Se oli paroja. Kovien jätkien sali täynnä, perkele. Jätkät on niin myöhässä salille, että me kestisi kylpyhitte ajoittua alla. Vittuun tietä, tuli liian aikaisin, että tuolta salassa tekee kyykyt, mutta taisikin olla me oltiin myöhässä. Mä en torikaapille mennä enääs reitsuun. Ei, me mentiin kahville käymään vielä. Mika otti pulla. Mika otti pullan myös. Sitä ei Tonille kerrota. Kyllä me joku kerta se sun kyykky otetaan videolle. Se haetaan kuulemma aika syvältä. No se on. Kuka on mitenkin mieltä. Come on! Tää oli kyllä meille hyvä ostos tänne salille tää istua reisikoukku. Muistat vielä, että se laite on täällä? Muistan, mutta tuota Peppekin niin oikein en muistanut. Se oli jotenkin unohtunut. Seuraavaksi otetaan tuota maaten koukku, semmonen aika pyramidin sarjassa. Muistatko se, Mika, mitä Lee Heinikin sanoo, 8-kertainen olympia. Puolittaiset liikkeet, puolittaiset lihakset. Ja taas pitkällä tulee olla Vikingin voimaoppassa, että pitkä liike iso lihas. Brutaali totu, että oli ihan Restin pistoni. Miltä nyt tuntuu? Joo, Mikkokin hakenut Jyrylle ja on montako vuotta? Lähemmäs 20, ei ihan oppeleja. Onko mä nyt 1,5 vuotta reenannut? Mut salilla on käynyt melkein 20 vuotta, niistä 1,5 vuotta reenannut. Varmaan aika samoja aikaa. Omiksi toista? Eli 6. Ja 300 vajit maasta ja on peikkaamisaikaa. En ihan, 18-vuotiaana silloin. Ei, kunhan Mika on vetänyt 18-vuotiaana vasta kuin 2,5. Siitä pari vuotta eteenpäin 300. Niin. Siitä on jo 13 vuotta, kun mitkä kerran 300 tässä. Nuorten SM:ssä 30, niin oli. Se on niinku se. Mikosta on semmonen hauska tarina, että se lähti, oliko ensimmäiset SM-kisat, varustekisat vielä, niin muut nosti varustelle ja Mikko nosti ilman varusteita ja jätkille taas käydä sillä köpeillä. Kyllä niitä vittu. Sikä vitu kylämies täällä tullut, kun oli Amerikan flagit jalassa siellä pyörissä. Mensin mennä väärässä ryhmässä nostamaan ja mä en tiennyt yhtään, miten se toimii. Joo, silloin ei oikein ollut vielä noita raapasarjoja silleen, että oli vain varustesarja, niin ei se ottanut kuin varusten jätkien kammana ilman vehkätä nostumaan, mutta sieltä vaan SM-kulta napsut. Mikko otin vähän pikkusen kaivella sinne niitä mestaruuksia, Mikko, ei se vielä niitä paljastanut. Mitä siellä on? Siellä on SM-kultaa, 5 ainakin enemmän. Niitä on 4 tai 5. Ja viime vuonna tullut kirsikkana kakuun päälle tää putsukisa voitto sieltä Exposta. Kyllä. Joo. Se on niinku varmaan sellainen, mitä niinku itsekin on vähän arvostaa. Hän on SM-t silleen vielä mitään niinku kovin kummosia. Sitten kansainväliset, mutta sitten tuollainen missä olisikin kaikki, NS kaikki parhaat. Niin kaikki Suomen parhaat oli kutsuttu tuolta Voimannostoliiton puolelta sinne, niin pistekisaa, niin Mikko kävi nappasen sieltä voiton kotiin. Kyllä siitä jo pysty silleen teki puolikkaan tuuletuksen. Mutta reenataan ihan välillä, niin en mä ihan pasken jaata. Vien liittipeukka. Siinä oli jo varusteet mukana. Ei ollut. Kahdella pudotuksella. 70 puoletaan ja siitä vaan matkataan. Onko me ees? Ei, mutta
Että niitä ei vaan helvettiin ees. Noniin! Saatana, kyllähän kaikki tietää perusvoimannosta ja saatanan paksu keskeltä ja pienet raajat, niin yritetään tässä nyt jottaa. Oliko silloinkin reenipäivä tänne? Minulla on tämmönen olevinen reenipäivä ainakin. Jäädä vaan. Hyvää. Joo, tässä on ne aikapyräminen, että nyt on 45 sekkaa huilia, sitten maksimitoistot ja sitten puoli minuuttia ja maksimitoistot ja 15 sekuntia, 5 sekuntia ja sitten on vielä toiseen suuntaan se pyräminen. Kuulostaa mukavalta. Ihan semmonen ok. Ei varmaan kenttää koko sarjaa, kun ei, on 5-6 minuuttia. Ei. Mä oon välillä käyttöntä perässä tuossa kuvassa. Sitähän minimeamman pelkästään kuvaan. Tuo se 45 sekkaa vissiin mieleen. Mä en jo 3 minuuttia. Ei musta kautta kelluu. Ei oo männy, ei oo männy kuvaan. Kohoselle terveisiä, ei liittota aikataulusta. Tarkkana kattoo kelloa, ei mä yli ajan palautu. Kova haastatella. Siihen tuli tänne nojailemaan. Joo, niin tulin piiloon. Ei tarvi tehdä mitään. Suorin jaloin maastavetoa. Vähän yritetty. Sitten tulee joku hassuttelu loppuun.
Mitäs Mikala on viime loppusilaksi? Kyllä on suorilla veto käsipanolla seuraava ja sitten taas olla joku koukustus vielä sen jälkeen. Sitten pohti. Tulee taas aikaa kyllä vielä tässä. Vyö kiristyy, mutta ei mene vielä. Missä täällä se kunnon testa? Sen me ei vaan saati ekkaan pykälä. Sen kun saa viimeiseen, niin tietää, että on kunnossa. Tuo kun mä näen ympärille, niin sit on silleen vähän ja vyötärä kohdassa. Mikola kulma mä näen tuohon ensimmäisen. Sit kun mä näen tuolla lähemmäs viimeistä, niin sit lakalla, sit on kondiksissa. Sitten ei tarvi enää dietata, sit ruppaa olemaan. Sit tietää, voiko mä näen. Se on minun mittari, ennen sitä. Ei sillä voimailijat pärjää kuitenkin. Sitten otetaan vielä hiertonelosin Topi Sairasen kyyty tuohon videolle ja ennätyksiä ollaan kuulemma hakemassa tai ottamassa. Siinä on nyt esimerkki näytetty ja ei se Mika oikeastaan voi enää niin löysemmin tehdä. Kun on malliin nyt näytetty. Come on.
Aika. Minulla tuo muisti vähän pätkin, minä kerroinkin videon, että Mikko lähti tuolta hakilta kävelle tänne kertoo minulle jotain hyvä juttu. Mikäs se on se? En muista yhtään, mihin se liittyy. Joo, katsotaan tässä muistuu mille. Lämmittelyvenossa 207 puolta. No niin, se on vielä taas. Tääkin tiukasti. Tääkin on paljon raata. Tää puolesta sitten pitäis olla siinä. No niin! Oli tiukasti! Hoppo! Tuosta puhuu kuulla. Mä en sitä laittanut, vaikka uhosi tekeväni källi, mutta mä en tehnyt källi. Miehän pitää päätä losta. Eli se on rupeaa niinku sitä materiaali, mitkä on saanut saada niinku blokkaantumisen paljon. Hei, lasketaan vasta. Mikä se on niin paljon? Mie en puutu tähän. 10, 4, 8, 2. Sitten tuota kakkone. Yritin olla avuksi, mutta vituiksi meni. Tämähän on sille tuttu puuhanikki, ne laittaa eri puolelle eri paikalle. Ei, on kävi sovin opekissa silloin yksi aamutiimin vuorossa maa. Toisella puolella on kymppinen. Senkin mennessä, että laitan kaitsun piikkiin. Mitä siihen kevennät noin viimeinen? Se Mika ja jotakin tuusa. Reeni uudelleen alusta. Nyt on tämmönen 10 kertaa 3 taas ollut niin tyhjä palautuksella. Joo. Tällais kun voi laukata viimeisiä. Tässä menee yksi laika kerralla, niin menee varmaan sinne 10 minuuttia. Joo. Otetaan vaan siitä joku, jos haluu kopia ottaa. Niin. Eli 10 kertaa 3 lyhyille palautuksille. Ja kontrolloitu liike, olempiissa. Hyvä. Ekat 5 settiä on 15 sekunnin palautuksella, sitten loput 5-20, kun pienessä päässä laskin, niin se on jotta 10 ja 30 sekunnin väliin sattua. No, tarpeeksi lähellä. Joko on Tomi ennätyspaino? No, näissä ikäryhmissä on. Joskus on. Niin, kyllä, niin, kyllä. Mutta nyt. Nyt on. Kohta kokkeella. Kohta kokkeella. Täällä ruppee pikkuhiljaa naama jo punottaa. Lämmin tuloa kyllä.
8. Ja tässä nimenomaan teet eka toisen jalan loppuun ja sitten toisen. Joo. No niin. Semmoinen huomio, että tällä salilla kellä ei ole minkäännäköisiä luureja päässä. Ei oo kyllä. Nyt on hyvä tila, jos käy ottaa moikkoa kahta, kun se pullistelee niin mun paikka. Osta! Paljon siinä oli? 220. Ja siellä oli 53. Se on näyttänyt se eka sarja, niin viulaa. No, paino 89. Neljä viikolla. Ihan kohtuu. Sitten me ihan kokeilet vielä. Niin, 70 viimeksi 270, nyt on 280. Joo. Tuota, tää kuu aika. Tulukee nuormat perästä niin. Nuoret mennä ohi. Siihen saa nuoremmatkin töitä tähän. Ja nyt on oikein kintu vuoro. Aloitellaan kahden lasten ja 10 minuutin päästä, kun sarja ohi. Vieläkö siihen jotain reenat? Vielä vie jotakin tämmösiä ihan tää vatsajuttuja, se ehkä sivutaimutuksia, ei oikein mitään. Kyllä tuossa on niinku... Ihan tarpeeksi yhdelle. Ihan tarpeeksi. Huomenna sitten vähän peillään puolesta ja vähän penikkipunnelusta. No niin. Täällä taitaa tämä ja... Tuleva kesä ja olla noita rantalihaksia reenannossa, eli pohkeita. Joo, pohkeita matkataan se 2 kertaa viikossa. Tuleeko niihin kokua? Voi niihin ottaa, että tuu. Se toinenhan oli se selän leveys, oli se vähän ongelma. Mutta eilen tuossa reenin ja istuin tuossa penkillä hihatunpata päälle, ettei vipaareita tuossa, niin valmentaja tuli taakse, että elää nyt liikaa ylipistö, mutta kyllä se vähän näyttää, että sinne on selkä kasvanut. No niin, ei ole mennyt reenit ihan hukka. Eikä ruokailla. On ne nolatsit ruvennut vähän sitä kannosta pilikottamaan. Että ehkä siitä vielä kerkiä ihan hyvä syksyksi tulla. Niin, hyvässä vauhassa ollut. Vielä kun saisi noin pohkeisiin, jotta tälleen ne näyttää ihan sutoa, kun sitä videolta on kahto, niin ei sillä vittu kyllä mitään. No, onneksi ne ei tuomarit videolta kaha. Niin. Joo, kyllähän tuota niin video pikkusen pienentää miestä. Niin kuin kaikkia muitakin. Liveenä itse kameramies semmonen 90 kiloinen, niin on kyllä pienen pojan aloinen tuossa Mikan viiri. Tuossa voimiesuran aikana 8 vuotta, ehkä 4 vuoden aikana sinne viimeisestä vuodesta mulla olisi mahdollisuus ollut voittaa varmaan joka kisa, niin kuin realistiset mahdollisuudet, niin ne voitin yhden kyläkisan, niin niin. Se on aika eniten jää sitä kupolista niin, vaan et lähtenyt varmaan sitä niin kuin periaatteessa voittamaan. Niin. Tai sitten siellä oli joku semmoinen, jonka siinä tiesi olevan hyvää. Niin. Hän noit tietä tavallaan sille. Pienestään se jää kiinni monesti, että se MM-kultakin jäi 400 osasta kiinni. Sekin lastaksi on yhden, kun sitten hävisin 400 osaa.
Se on pienestä. Se on vähän kuin mietohan sillä. Mentaalipuolen tärkeydestä jätket höpisi vähän urheilussa. Ei kestä kupolla. Jospa se siitä rupeaa kestämään, kun nuo päihteet on jättänyt pois. Vai oot sä jättänyt vai sanot vaan kaikille, että ei oo tullut? No, me pari vuotta ollut ilman yhtäkään kaljaakaan, niin mieli on aika virri. Pihalla on perkele ainakin 20 astetta lämmintä ja arka paistaa täydeltä tunti, niin täällä ollaan pohketa kuvaamassa perkele tyrmässä. Joo, ei ne lihat oikein tuolla pihalla auringon paistassa kasva, jos niitä ei ole reenissä. Paketista. Saatiin nyt viimeisellä tuo Honkasen Juhon toimen läpi. Saatiin tuo Mikko tuolleen puoliväkisin houkuttuun tuon videolle. Joo, mikä me kysyin, voiko tulla? Ei mielellä ja ei ole kamera pieni. Joo, katsotaan tuossa kevään mittaan. Saataisiin vielä toinen reenikin kuvattu. Ja yritetään, jos saataisiin tuo Mikko houkuteltu, että porukalla noita poseerauksia reenattaisiin. Tuossa on vähän semmoinen kilpailutilanne. Toni voisi tulla vähän siihen sanomaan niitä asentoja, niin poseerattais siinä vähän niinku kilipaa niin sanotusti. Se on kuitenkin aina eri, että vaikka siihen yksi niitä reinoa, että sit kun siihen viereen tulee niitä ukkoja, niin se on aina pikkusen kuitenkin eri tilanne siinä. Kyllä. Ei mitään, tänään oli kyllä hyvää meininki salilla, että Mikola oli jalkareeni, minulla oli takareisireeni ja Tomppa kyykkäs ennätykset, älytön tikistys. Joo, nyt on kovaa meini. Lähdään tähän nauttimaan kesäpäivästä ja auringosta. Nyt alkaa olla jumpat paketissa. No niin, hyvä. Joo. Kiitos kuulemiin. Ennis kerrettä. Näihin kuviin, näihin tunneliin.